äidinkili on suomea. Tulimme viime vuonna. Moi! Me haluamme kertoa sinulle, mitä sinun kannattaa ja ei kannata tehdä Suomessa. Minä olen Ihui. Hain Hamkin ja Visumia. Ostan lentolippu. Moi, minä olen Kopila. Opiskelen suomea vähän. Varaa asunto. Ostaa lämmin vaatteita. Moi, olen Nirmala. Osta hyvät kengät, tarkista passi, tuo tarpeeksi rahaa, tarkista kaikki asiakirjat. Hei, mä oon Devika. Jos otat lemkin mukaisi, muista siruta koira, tarkista kaikki asiakirjat. Tarkistaa lentokoneen vaatimukset. Olen Saide. Meillä on neuvoja säästä uudelle opiskelijalle tästä Suomessa. Sää on aina pakkanen talvella, joten pukeudu tosi hyvin. Talvi on tosi pitkä. Päivän pituus on talvisin lyhyt. Olen Shadow Suomessa. Keväällä sata paljon, ota sateenvarjo. Moi! Tänään olen koulussa. Heti. Älä mohas. Tule ajoissa. Kiitos. Aloita perusasioista. Oppi alkuset. Osallistu kielikursseille. Etsi kielikumppani. Kiinnitä huomiota ääntämiseen. Harjoittele säännöllisesti. Tule aina suomen kurssille. Kysy opettajalta, kun et ymmärrä jotain. Tee kaikki kotitehtävät. Lue tekstin ääneen. Puhu aina suomea. Kirjoita aina lauseita suomeksi. Yritä puhua suomea kaupassa, osallistua kielikahvilaan, opiskele myös kotona. Kuuntele opettaja. Opiskele hyvin. Opettaja, kysymys. Kysy, et ymmärrä. Tee kotitehtävät. Älä nukkuu luokassa. Hei, minä olen Amin. Alla tulee mojossa 5 minuuttia on 5 minuuttia. Ei ole 10 minuuttia. Mene saunan, rakastaa paljon. Ala houda ja pidä antaa. Jos menet bussiin ja siellä on vain yksi ihminen, niin älä mene sen viereen istua. Ja sitten puhu suoraan. Ja tasa-arvo. Hei ystävällinen. Kokeile suomalaista ruokaa.
ja syö salmiakin. On hyvä. Syö D-vitamiinia talvella. Moi, minä olen Filip. Suomessa on 4 sortaa: Raukka-kauppa, Prisma, Lidl, Coast Markets and Ers Markets. Jos sinä haluat ostaa halvalla ruokaa hyvästä paikasta, mene Lidl. Jos sinä haluat saada alennuksia, mene 9 jälkeen illalla Lidl. Kaikissa kaupoissa on bonuskortti. Kannattaa hankkia, koska sillä saa alennusta. Tuo omia mausteita. Älä tuo siemenliä. Olen Chidi. Kannattaa ostaa Suomessa valmistettuja tuotteita. Hyvä. Wait. Moi. Jerry, aja hitaasti. Totta kai. Kiitos. Kiinnitä turvavua. Älä polta tupakkaa sisällä. Moi. Olen Sanjiv. Minun takana on ruoskapaikka. Tämä on paikka, johon laitamme ruoskaa. Syksyllä sinä voit kävellä metsässä ja poimia sieniä ja marjoja. Kesällä voit grillaa makaroita kaverini kanssa tai uida järvellä, ottaa aurinkoa ja pyöräillä. Vapaa-ajalla sisällä sä voit katsoa elokuvia ystäväni kanssa, pelata lautapelejä tai pelata lentopalloa tai salibändiä. Poika, älä pelää. Jaka palaa kotona.